kello 19.19. Tuuli on saanut Big Brotherilta tehtävän viedä kaikki Juhanin kaupasta hakemat herkut varastohuoneeseen. Varastohuoneesta löytyy Juhanille työvälineet. Hän ei vielä tiedä tehtäväänsä. Mitä mun tehdä? Sä saat nää, ja sä voit nyt ruveta tutustuun iltakaveriisi. Ole hyvä. Ja lisäinformaatiota tulee sitten myöhemmin. Mitähän mä saan pestä? Ikkunat, saunan pesu. Hirveetä. Ei, no mä nautin, että mä pääsen tekemään vihdoinkin jotain. Oikeesti. Koko päivän mässäin ja istunut tuossa kattonut, kun te ette joudutte puunaa ja putsaa ja hengaa. Tämähän on vaan parempaa tällä. Kun poistut päiväkirjahuoneesta, kokoat jälleen kerran asukkaat kuuloetäisyydelle. Joo. Ja ilmoitat, että Juhan nappaa ämpärinsä mukaan. Kerron, missä järjestyksessä Juhan pesee. No. Ensiksi peilit. Okei. Sitten lautaseinä. Joo. Ja sen jälkeen betoniseinä. Joo. Ja siinäpä se olikin. Okei. Peilit, lautaseinä ja betoniseinä. Kyllä. Selvä. Onko homma hanskassa? Tuntuuko hyvältä? Kieltämättä vähän se. Haluatko mukaan? En halua mukaan. Ei. No, no. Oletko aivan varma? Olen todellakin. Ei. Tunnetko vahingon iloa? Pientä. Haluatko mukaan? En halua mukaan. Oletko aivan varma? Olen. En halua mukaan. En usko. No olen ihan varma, että en halua mukaan. Minulla on sinulle tehtävä. Ei. No. Vie nämä terveiset Juhanalle, jotka äsken kerroin. Kiitos. Kyllä. Siis ei se muuten kerkeä parantua, se tarvii sitä lepoa. Ja siis niinku ei mitään semmosia vahvoja liikkeitä, vaan niinku ihan pientä liikuttelua, että ne ympäryslihakset vahvenee. Ei siis sillä kuminauhalla vähän niinku ulospäin. Sitten Juha. No? Otat ämpärin mukaas ja meet pihalle. Ja ensimmäisenä peset peilit, kaikki ulkopeilit. Joo. Sen jälkeen lautaseinä. Eli toi vihreä, kokonaan niin korkealle kuin sä yletyt. Ja sen jälkeen se betoniseinä. Saanko vaihtaa housut? Saat vaihtaa. Aha. Kello 23.00. Juhan on pessyt pihan peilit, seinät ja terassin. Hänellä on mennyt tehtävän suorittamiseen aikaa 3.5 tuntia. Tämä on Big Brother. Voi hitsi. Tuuli. Tulisitko päiväkirja huoneeseen? Nyt se tulee. Tähän mä nyt saan sinne. Sauna olis. Mennä. Äijät elää toivos. Kiki on ihan täpinöis. Mä oon käskin kivää pukeutua tuolla. Vähän romantiikka. Valmiit. On toi kyllä kovaa. Miten niin? Näin. Mun mielestä se on ihan hauskaa. Mä vaan naureskelen tuo yksinen. No hyvä. Ei. Tää on hirveetä sanoa nyt. Ei. Mikä nyt on? Sauna. Ei. Tero pääsi yläkään kaikki alusta mukaan. Peilit ja seinät ei ole otettu riittävän hyvin. Homma alkaa alusta. Mitä? Peilit ja seinät samalla lailla alusta. Eikä. Ei tää varmaa. Hirveetä. On. Mitä nyt? No siis... Pikku juttu siis.
tekee vaan niin pahaa katsoa, kun Juuhe joutuu tuota, niin kuin... Niin. Vaikka se onkin saanut tänään vaikka mitä, ja me ollaan jo tuohon olemaan. Ja se on saanut aikaisemminkin vaikka mitä. Niin. Kello 4.32. Juuhan on pessyt pihan peilit, seinät ja terassin 2 kertaa. Hänellä on mennyt tehtävän suorittamiseen aikaa 9 tuntia. Tämä on Big Brother. Tuuli, tulisitko päiväkirjahuoneeseen? Mitä? Hirveä tää. Mä en kestä. Seinät näyttäis kaipaavan vielä vähän pesua. Ei, ne oli jo puhtaan näköiset. Ei, nyt ei voi alkaa enää alusta. Näytti tosi puhtaalta ja tuoksuu koko piha. Ei sitä voi laittaa enää keskellä yötä taas alkaa alusta. Mä säälittää. Alusta. Mitä? Ei, te seinät. Alusta. Selviäksää. Miks sen selviäis? Hirveetä. Mä oon ihan märkä. Miten niin? Mä säälittää niin paljon. Miks? Sä oot niin hirveen kauan tuolla ollut. Ihan hirveetä. 66, kello 8.08. Asukkaiden viikkotehtävänä on opetella hallitsemaan ajolaitetta ja suoriutua heille annetuista tehtävistä. Big Brother on rankaissut Juhania tämän poistuttua vapaaehtoisesti Big Brother-talosta Afrikan Big Brotheriin. Juhan on pessyt koko yön terassia. Tämä on Big Brother. Juhan, tulisitko päiväkirjahuoneeseen? Odotan nyt hetki. Siivota. Ihan hauskalta. Ei siinä sen kummempaa. Siinä se tällä hetkellä, kun toi mäntysuopa loppuu, niin hauska pestä tuolla saunapesuaineella ulkoseiniä, mutta seinässä ei kyllä varmaan ollut pahinta likaa. Pahin lika on ollut varmaan omissa ajatuksissa, mutta tokan kerran, kun ruvetaan pesemään noita betoneita, kun ne ei ollut ehtinyt ihan sillä semmisesti kuivua, niin siinä kun meni se laskuissa sekaisin, että montako käsin, että montako kertaa on tietenkin kohdan pessyn, niin siinä taisi tultua pestyä pari kohtaa uudestaan. Se oli hetkellisesti siinä kohtaa menossa mennä todellakin ihan täysin itteensä usko, mutta kyllä se vaan sitten rupesi vaan naurattaa itteensä, että mitä semmoista ajattelee. Että sehän on vaan putsaamista. Ei sen kummempaa. On sitä ennen, on sitä huonompiakin hommia tehty. Voit käydä nukkumaan. Okei. Tein näin. Pesitkö sä niitä seiniä koko yön? Ensimmäinen oli terassi uudestaan ja toinen oli taas seinät ja kolmannen kerran. Mä pesin 3 kertaa seinät ja 2 kertaa terassi. Mm-hmm. Ja tosi voi. Mm-hmm. Mä menin kattomassa yhdessä. Ja sun meni tohisiin sitten. No joo, mä menin kattomassa yhdessä vaiheessa vielä. Mä ajattelin vaan olla totta. Mikä tämä olisi, että enää Juhana vieläkään täällä? Näin. No sen takia Tuuli ja kulutettiin jo. Mm-hmm. No kun mä sain ready. Valmiiksi. Mä nousin tosta, niin siellä se istu, tai seiso siellä pöydän vieressä. Voi helvetti. Hirveä. Tuossa meni jo. Hyvä vapuu yli. Siinä meni jo muutama tunti se. Meni. Enää puhuta 2-3 tunnista. Eli. Mennään jo.